Moi taas, mä oon Eeva ja tää on toinen video DFA:han eli kokoonpanoystävälliseen suunnitteluun liittyen. Tällä videolla kerron DFA:n suunnitteluperiaatteista. Tässä näet DFA:n pääperiaatteet. Periaatteet on kirjoitettu eräänlaisina suunnittelusääntöinä, jotka voidaan jakaa karkeasti viiteen eri luokkaan. Yksinkertaista liitosmenetelmiä. Vähennä osien lukumäärää, minimoi kokoonpanosuunnat, suunnittele testattavia kokonaisuuksia ja mahdollisesti modulaarisia rakenteita sekä pyri viivästyttämään räätälöinti tuotannon viimeisiin vaiheisiin. Käydään näitä periaatteita läpi seuraavilla dioilla. Aloitetaan osien määrän vähentämisestä. Osien määrän vähentäminen on yksi tärkeimmistä DFA:n periaatteista. Tämä tarkoittaa sitä, että suunnittelussa pyritään käyttämään mahdollisimman vähän osia saavuttaen samalla halutut toiminnallisuudet. Tämä auttaa vähentämään kokoonpanon monimutkaisuutta ja esimerkiksi laatuvirheiden mahdollisuutta. Jokainen erillinen osa vaatii suunnittelua, valmistusta, varastointia, syöttöä, dokumentointia ja niin edelleen. Jokainen osa tuottaa siis kustannuksia tuotteelle ja lisäksi hidastaa kokoonpanoa. Jos voit poistaa joitakin osia, se tarkoittaa, että paljon vaivaa säästyy, koska poistettuja osia ei tarvitse suunnitella, valmistaa, koota, testata, ostaa, kuljettaa, varastoida, hallinnoida, kierrättää tai tuhota. Tuotteen osien määrää voidaan vähentää eri tavoin. Voit esimerkiksi yhdistää useita osia yhdeksi, sisällyttää saranoita, käyttää integroituja jousia, suunnitella napsautettavia liitoksia ruuvien sijaan, käyttää yhdistettyjä kiinnittimiä ja niin edelleen. Näitä esimerkkejä käsitellään kolmannessa videossa. DFA:n mukaan on olemassa vain kolme syytä, miksi jonkin osan on oltava tuotteessa erillisenä osana. Yksi. Osan on liikuttava suhteessa muihin osiin, ja tätä liikettä ei ole mahdollista toteuttaa materiaalin ominaisuuksilla. Tässä esimerkkinä vaikkapa vetoakselit ja hammasrattaat, joiden pyörimisliikettä ei ole muuten mahdollista toteuttaa. Kaksi. Osan on oltava erillinen kokoonpanoa tai kunnossapitoa varten. Esimerkiksi polttomoottorissa lohkon ja sylinterikannen on oltava erillisiä osia, jotta moottori on mahdollista koota. Tämä mahdollistaa myös tulevat koneremontit. 3. Osan on oltava eri materiaalia toteuttaakseen halutun toiminnon. Näitä toimintoja ovat muun muassa tiivistys, eristys tai johtavuus. Mikäli mikään näistä ehdoista ei täyty, osa voi olla mahdollista integroida toiseen osaan tai poistaa kokonaan. On huomioitava, että DFA:n mukaan mitkään kiinnitysosat eivät ole pakollisia. Kiinnitysosilla tarkoitetaan ruuveja, muttereita, niittejä ja niin edelleen. Liitosten määrä tulisikin pitää mahdollisimman pienenä, mutta esimerkiksi kaikkien ruuvien poistaminen on yleensä mahdotonta, vaikka ne eivät DFA:n mukaan olekaan pakollisia tuotteen toiminnan kannalta. Täytyy ymmärtää, että osien yhdistämisestä voi olla sekä hyötyjä että haittoja. Osien yhdistäminen ei aina ole viisasta. Jos tuijotamme vain DFA-näkökulmaa ja unohdamme kaikki muut näkökulmat, silloin se on viisasta. Mutta tietenkin todellisessa elämässä asioita tulisi harkita useasta eri näkökulmasta. Integroitujen osien etuina ovat, että niitä ei tarvitse erikseen koota,
jolloin kokoonpanovaihe yksinkertaistuu ja nopeutuu. Usein on myös edullisempaa valmistaa yksi mahdollisesti hieman kalliimpi osa kuin kaksi halvempaa erillistä osaa. Näin ei aina ole ja se riippuu siitä, kuinka monimutkainen integroitu osa on. Lisäksi osien integrointi mahdollistaa kriittisten geometristen ominaisuuksien hallinnan osan valmistusprosessissa kokoonpanoprosessin sijaan. Tarkat toleranssit eivät ole riippuvaisia kokoonpanosta ja kokoonpanijasta, ja yksittäisten osien toleranssit eivät kumuloidu kokoonpanon aikana. Haittapuolena voi syntyä haasteita sekä kustannuksia monimutkaisen osan valmistuksessa, jos osalle on esimerkiksi teetettävä monimutkainen valumuotti. Toisaalta nykyaikainen CNC-teknologia ja 3D-tulostus on varsin kehittynyttä ja vaikeitakin osia on näin ollen mahdollista valmistaa. Integroidut osat saattavat myös aiheuttaa ongelmia kunnossapidossa tai olla ristiriidassa muiden kustannusten minimointitapojen kanssa. Integroiduilla osilla voidaan siis saavuttaa sekä hyötyjä että haittoja, joten jokaista osaa tulisi aina tarkastella tapauskohtaisesti. Osien vähentäminen on yksi DFAn tärkeimmistä tavoitteista, mutta aina se ei kuitenkaan ole järkevää. Kiinnitysosat, kuten ruuvit, pultit, mutterit ja niitit, muodostavat usein ison osan tuotteen kaikista osista. Usein yhdessä tuotteessa on useita erilaisia liitoselementtejä, kuten erikokoisia ja tyyppisiä ruuveja. Tämä voi olla hyvin hämmentävää ja johtaa potentiaalisiin virheisiin kokoonpanon aikana. Esimerkiksi tiettyjen ruuvien laittaminen väärään paikkaan. Eri liitoselementit tarkoittaa myös sitä, että tarvitaan erilaisia työkaluja, mikä taas tarkoittaa, että työkalua on vaihdettava usein ja on tiedettävä, mitä työkalua milloinkin pitää käyttää. Tämä hidastaa kokoonpanon prosessia, mikä tarkoittaa, että kokoonpano kestää kauemmin kuin olisi tarpeellista. Liitosmenetelmien yksinkertaistaminen tarkoittaa sitä, että suunnittelussa pyritään käyttämään mahdollisimman yksinkertaisia ja standardoituja liitoksia, kuten vain yhden tyyppisiä ruuveja. Yksinkertaisten liitosten käyttö on tärkeää, koska se auttaa vähentämään kokoonpanon monimutkaisuutta ja virheiden mahdollisuutta. Yleisin käytetty liitostapa on ruuvaus, joka sopii hyvin liitoksiin, jotka on oltava purettavissa, esimerkiksi kunnossapidon vuoksi. Lisäksi ruuvaukseen voidaan lisätä vaimentavia aluslevyjä, jos osa on suojattava tärinältä. Ruvauksen haasteita on lukuisat erilaiset kannat, pituudet, aluslevyt ja niin edelleen. Erilaiset liitostavat kasvattavat virheiden riskiä ja hidastavat kokoonpanoa. Tärkeää on myös huomioida, että kokoonpanossa on oltava riittävästi tilaa kiinnitysosille ja niiden vaatimille työkaluille. Liitos on myös suunniteltava siten, että liitoksen laatu voidaan varmistaa kokoonpanoprosessin aikana joko näkemällä tai katsomalla, kuulemalla tai tuntemalla. Esimerkiksi napsautusliitosta käytettäessä kuulee osien napsahtavan yhteen ja siten tietää, että osat on kiinnitetty kunnolla. Liinin periaatteiden mukaisesti liitoksen laatuun pitää pystyä luottamaan seuraavassa kokoonpanovaiheessa, eli liitos pitää tehdä kerralla kuntoon. Kolmas DFA-periaate liittyy kokoonpanosuuntien minimoimiseen.
Suunnittelijan olisi huomioitava kokoonpanosuunnat sekä suunniteltava tuotteelle helposti tunnistettava runko-osa, josta kokoonpano aloitetaan. Runko-osan tulisi olla niin stabiili, että se pysyy sopivassa asennossa ja parhaassa tapauksessa sellainen, että kaikki siihen liitettävät osat tulevat sen yläpuolelta. Mitä enemmän tuotetta täytyy kokoonpanossa käännellä, sitä hitaampaa kokoonpano on, varsinkin robotilla. Suoraviivaiset liikkeet ovat helpoimpia ja nopeimpia. Erityisesti automatisoidussa kokoonpanossa helpoin kokoonpanosuunta on ylhäältä alas. Tämä on mahdollista toteuttaa yksinkertaisilla automaatiolaitteilla tai roboteilla, joilla on vähemmän vapausasteita, kuten esimerkiksi Scara-robotilla. Vaikeita liikkeitä, kuten pujottamista, tulisi välttää. Myös useiden osien samanaikaista paikoittamista tulisi välttää. Manuaalisessa kokoonpanossa tulisi aina olla mahdollista nähdä, minne osa täytyy sijoittaa. Tämä on tietysti välttämätöntä myös automaattisessa kokoonpanossa, mikäli hyödynnetään konenäköä oikean sijainnin havaitsemiseen. Yleisesti ottaen kahden käden tulisi olla riittävä määrä yhdelle henkilölle. Ja yleisenä nyrkkisääntönä voidaan myös sanoa, että jos kokoonpanotehtävän voi suorittaa yhdellä kädellä, niin silloin sen pitäisi olla suhteellisen helposti automatisoitavissa. Neljäs periaate liittyy tuotteen räätälöintiin. Mikäli räätälöintiä täytyy tehdä, tulisi se tehdä kokoonpanon aivan viimeisissä vaiheissa. Räätälöinnillä tarkoitetaan eri asiakkaille tarjottavien erilaisten tuotevarianttien tarjoamista. DFA kannustaa modulaarisuuden hyödyntämiseen. Tavoitteena on, että ensin olisi mahdollista valmistaa perustuote ilman, että räätälöinti vaikuttaa siihen, ja räätälöinti tehtäisiin vasta kokoonpanon viimeisissä vaiheissa. Tällöin perustuotteen tuotantomäärää on mahdollista kasvattaa, mikä parantaa edellytyksiä automatisointitason nostoon ja edelleen kokoonpanokustannusten vähenemiseen. Myös räätälöidyt moduulit voidaan valmistaa erikseen omalla tuotantosolulla tai linjalla. Tämä tuo myös vapauttaa perustuotteen tuotantojärjestelmän suunnitteluun, koska siinä ei tarvitse huomioida useiden eri tuotevarianttien vaatimuksia. Perustuotteen tuotanto ei tällöin myöskään ole riippuvainen räätälöityjen moduulien tuotannosta. Perustuotteen tuotantoa voidaan siis jatkaa, vaikka räätälöityjen moduulien tuotannossa olisi väliaikainen häiriö. Lisäksi keskeneräinen tuotanto ja varastot pienenevät, koska ei ole tarvetta erikseen varastoida kaikkia mahdollisia tuotevariantteja. Viimeisen periaatteen mukaan on pyrittävä suunnittelemaan sellaisia kokonaisuuksia, joiden testaaminen erikseen on mahdollista ennen loppukokoonpanoa. Tuotannon ohjaus ja tuotanto ylipäänsä helpottuu merkittävästi, jos alikokoonpanojen laatuun voidaan varmasti luottaa. Parhaassa tapauksessa laatu varmistetaan heti kokoonpanopisteellä, tai oikeastaan se laatu syntyy suoraan siellä laadukkaissa prosesseissa. Liinissä tätä kutsutaan sisäänrakennetuksi laaduksi, eli jokainen prosessivaihe ja kokoonpanija on siis vastuussa oman työn laadukkuudesta, eikä näin ollen ole edes tarvetta erilliselle laadun tarkastukselle. Kokoonpano seuraavilla työpisteillä helpottuu, koska voidaan luottaa siihen, että edelliset vaiheet on tehty oikein ja loppuun asti. On huomattu, että manuaalisen työn tekijöiden motivaatio kasvaa, jos testaukset ja laadun tarkastukset tehdään samalla työpisteellä kokoonpanotehtävän kanssa sen sijaan, että olisi jotakin erillisiä kokoonpanolaadun tarkastajia.
Niin kuin aina, niin myös tässä tapauksessa maalaisjärjen käyttö on sallittua, ellei jopa toivottavaa. Ikinä ei kannata erikseen suunnitella mitään osaa, joka on mahdollista ostaa suoraan jonkun valmistajan katalogista. Suunnitteluun ja valmistukseen kuluisi vain ylimääräistä aikaa ja vaivaa. Osat pitäisi suunnitella niin idioottivarmoiksi, että ne on mahdollista koota vain yhdellä tapaa. Liinissä tätä kutsutaan pokajokeksi. Hyödynnä selkeää symmetriaa tai epäsymmetriaa. Pienet yksityiskohdat, esimerkiksi erikätiset versiot, ovat vaikeita huomata ja voivat aiheuttaa virheitä kokoonpanossa. Harkitse huolellisesti irtotavaraosia, esimerkiksi ruuvit, mutterit, pultit, aluslevyt ja jouset. Analysoi, onko todella tarpeen, että kaikkia ruuvikokoja on kaikissa pituuksissa. Nämä aiheuttavat kustannuksia ja kaaosta. Pyri hyödyntämään modulaarisuutta suunnittelussa ja räätälöi tuote vasta aivan loppuvaiheessa. Määrittele liitosmenetelmät mahdollisimman aikaisessa vaiheessa, mieluiten jo siellä konseptisuunnitteluvaiheessa. Tämä asettaa vaatimukset työkaluille ja toivottavasti ohjaa suunnittelijoita käyttämään samanlaisia liitosmenetelmiä eri tuotteissa. Tämä vähentää erilaisten työkalujen tarvetta tuotannossa. Tämä oli toinen video kokoonpanoystävälliseen suunnitteluun liittyen. Kiitos kun kuuntelit.